Hei kaikki katsojat! Tässä videossa kerron teille 4 syytä miksi liittyä kuparikraftiin. Tämäkin video on tehty huumorilla, joten älä ota siitä itseesi. Muista tilata kanava ja jättää videolle tykkääs, koska editointiin menee ihan vitusti aikaa. Ensimmäinen syy miksi liittyä kuparikraftiin on se, että palvelimen yleisössä on jatkuvasti mahtavia keskusteluja sekä gifejä. Toinen syy on se, että kuparikraftin omistaja suosittelee palvelinta. Mistähän tämä voisi johtua? Kolmas syy on se, että kuparikraftin ylläpito on täynnä mahtavia ihmisiä, kuten Donut H, Happylaama, Mastersapsu sekä tietenkin itse omistaja Nuutinolla. Neljäs ja viimeinen syy on se, että palvelimella on paljon hienoja kanavia ja rooleja, joten et tule pettymään. Viidettä syytä ei ole siksi, että en keksinyt enempää XT. Mutta kiitos videon katsomisesta. Toivottavasti näemme jälleen uusien videoiden parissa. Se olisi siihen asti hei hei.